Ei tarvi. Mä tiedän, mitä sä teit. Isko! Tämä maailma on kova paikka. Jos sä aiot selkeytyä hengissä, niin sun on oltava kovempi. Isko! Turva! Nyt noin iso voittaa on voimakkaa. Kain jälleen kerran hinaamaan. Kenappaa kultaa. Turvaas. Sähsö. Ei väliin. Kukkaan. Noin. Avataan ovi tai mä tuun läpi. Mun täytyy tehdä. Mä oon poja. No niin. Palla paikalla. Maksaa. Velkoja. Onko mesä pallon mailla? No niin! Mä muistan! Sun niin, että sua ei tunnista. Edes alas jäätä! Sen ei vaan pärjää. Meitä löysin yhden kerran. Jot sinne menisin. No niin! Laitellaan. Niin kuin kauan naisten kakkaneet.